Joopa joo! Se on kolmas päivä maaliskuuta ja kesää kohti mennään. Meillä itse asiassa täällä on jo virallinen kesä julistettu alkaneeksi. Vaikka oikeastaan puhutaan kuumasta kauesta. Ja kyllä se sitä nyt on ollutkin, että voi ihan hyvällä omalla tunnolla kuumasta kauesta puhua. Hyvin lähellä 40 astetta ollaan oltu ja aikaisemmin tuossa niin ennusteet oli ensi viikolle jopa 42 astetta, mutta on ne pikkusen kohtuullistuna 40 asteeseen. Tosin siinä ei suuren suuri se ero ole kuitenkaan. Karvaturri meinas käydä kinttu. Höpöyttää männessään, niin nuo koirat hermostuu helposti, mutta jos tuota What we need? Sen niminen temppeli on tuossa. Koirat hermostuu helposti, jos tuota niin juttelua kovalla äänellä. Mennään tuonne vaimon firmalle. Minulla on vähän sille asiata, niin juuan samalla soodat siinä. Joo, kävin sitten tuossa vielä Tokuussa ja ostin lootallisen olutta. Meille tullaan illalla porukkata, niin suunniteltiin, että jos istutaan vähän iltaa ja syödään hyvin ja juodaan hyvin olutta. Luulisin, että se suunnitelma pitää. Tehty hyppyreitä tälle tielle. Ilmastointien nuo kanavat tullo, vai tullaanko peräti viemäritkin tuohon jostakin? Vettä tullut tielle, niin pysyy aina märkänä ja sortuna melkein koko tie siitä. Tuossa äskettäin tuli kommentti vielä. Koira meinas juosta auton alle tuolla. Tuli kommentti vielä, että tuota kommentoitiin, että vielä on niitä vanhoja taikka vanha ajaa hyviä korjausmiehiä, ketkä tuota niin tosissaan korjoavat autoja. Kärpänen meinas lentäis suuhun. Korjoavat autoja ja eivätkä vaan vaihan noita tiettyjä komponentteja. Se tahtoo nykyään olla tuo autojen korjaus, että vaikka joku osa olisi korjattavissa, niin sitten vaihdetaan siihen joku isompi kokonaisuus, mikä sattuu olemaan hyllyssä. Sen takia se maksaa sitten aika kovasti se homma. Muistan joskus aikanaan, mulla oli Vortti Sierra ja siinä oli joku ihme ohjausboksi, mikä olisi ollut ihan älyttömän kallis. Puhuttiin silloin markka-aikaa tuhansista markoista ja sitten oli yksi ukko vähän tietävämpi noista elektroniikka jutuista, niin se korjas se boksi
boksi yhdellä pienellä komponentilla, mikä löytyi sitten paikallisesta elektroniikkaliikkeestä. Ja tuota, se ei montaa markkaa maksanut se korjaus. Mutta sitten taas marmoritiskillä, mistä oli ainoa mahdollisuus saada semmoista boksia, niin se on useita tuhansia. En muista enää tarkkoa hintaa, mutta aika kallis se olisi ollut. Ja peni on keskellä tietä. Joopa joo. Rupesin tässä tämmöiseen touhuun. Vallaa tuo aurinkokennon valo, kun siinä ei ole kenno kiinni, niin se syttyy. En huomannut sitä sammuttaa. Mutta tuota niin, tää oli ensimmäinen aurinkokennon valo, minkä asensin, niin se meni vähän mehtään tuo asennus. Täytyy siirtää tää kenno tuonne katolle. Katolle nyt, kun aurinko nousee tuonne ihan tuota niin pysty suoraan kesän mittaan, niin tuota, se joutuu varjoon tuossa, kun se on vähän tuon lipan alla ja sitä ei saa käännettyä. Se ottaa kiinni tuohon lippaan, niin sitä ei saa käännettyä tarpeeksi niin kuin näin. Niin laitan tämänkin tuonne katolle ja samalla tuossa putsasin nuo kaikki kennot. Tai yksi on vielä putsoamatta, mutta. Sekin vielä tulee putsattavaksi. Vielä yksi pykälä. Mikäs kohdalle myös se laitettais? No ei tässä ole kuin yksi vaihtoehto. Yksi vaihtoehto, mikä se on laitettava tuo kenno. Laittaa tuohon yhden tuommoisen kattopultin alle, niin tuota, se on hyvä siinä. Sitä voi sitten tarvittaessa aina vuoden aikojen mukaan pikkusen käännellä, vaikka en mä tiedä. Nämä on niin pieniä, että pieniä valoja, että lattaantuu jo tunnissa parissa. Mä nyt ei halua tulla täältä pihalle tämä. Eihän se sieltä tule. Se jää tuohon viimeiseen kierteeseen munimaan. Tuli sittenkin. Mutta että joko pitää hakea työkaluja lisää. Se on yleensä aina, kun tikaportaille tulloo jotakin touhuamaan, niin pääset ylös, niin huomaat, että ei olekaan kaikkia vehkeitä. Vielä kun löytäis tälle se reijän, missä se on ollut. Ei viittis porata uudestaan. Löyty sieltä sittenkin reikä. On hankala löytää, kun tää on vähän näköjään porattu vinnaa. Nyt se sojottaa hyvin. Sojottaa hyvin, meinaan tuo aurinkokenno. Piuhaakin on vaikka kuinka paljon ylimääräistä, mutta pannaan se tuonne kattopalakin alle, tuo ylimääräinen johto kierteelle. Ylmääräinen, niin ei pääse kovin läpättämään tuulessa. Sitten ei kun kytketä. Olisi tuo tietenkin ollut hyvä sammuttaa, mutta nyt se ei sammu sitten. Sammu se. Ja rupes lattoomakin.
Se on nyt sitten siinä. Siitä tuli hyvää. Vähän liian pystyssä nämä tikkaat, mutta ne on tarkoituksella, kun tuo tuommoinen kattolevy ei ole oikein vahvaa. Jos on kovin laittaa tuolle, niin painattaa liikaa pian halakia tuo reuna tuosta kattolevystä. Katsotaanpas vielä se viimeinen. Ei näissä mitään ongelmata ole ollut sillä lailla, että ei olisi lattaantunut, mutta näitä aina välillä vähän putsaile ja kääntele otolliseen suuntaan. Tuo nyt on oikeastaan aika hyvä tuossa. Otolliseen suuntaan, mistä päin, mitenkä korkealta aurinko paistaa. Täällähän se ei niin hirveästi muutukaan kuin tuota niin Suomessa. Se on oikeastaan semmoinen, että ihan kesällä, kun se paistaa pysty suoraan melkein, se on tuommoinen muutos siinä auringon kulumassa, ei ole sen isompi. Tikaportaat saa laittaa välillä uunille. Muistan, että onhan meillä vielä tuolla yläkerrassa tuo yksi aurinkovalo. Valo, mikä tuota niin putsataan sekin. Ei tää ei ois ollutkaan kovin paskana. Sekin on laittantuna jo täyteen. No onhan ne, kun kello on 12. Yleensä se on siinä 90 maissa, kun ne on jo täysin ja nuo kennovalot. Tuo laittantuu vielä kyllä. Niin no tää, kun tää tullut vasta tuota niin iltapäivän auringon puolelle. Sen takiahan se vielä laittaantuu. Se on luvannut meille tänään taas vessatteita, ukkoskuuroja. Ukkoskuuroja alueella, sanoo säätiedotus. Ja tuolla onkin kyllä vähän sen näköistä taivasta tuolla, että siellä tuota niin sateilu on jossakin tuolla Bangkokin suunnassa. Pitäisi lähteä käymään tuolla vaimon riisipellolla, nuo näkyy menevän tuonne oikealle päin nuo pilvet, niin. Vähän vaan meinasi, että kastutaanko, jos lähetään. Pitäisi lähteä kahtomaan, minkälaiset tilanteet siellä on. Jätkät ihmettellä, että mitä se ukko siellä pulisoo. Jätkät. Jaa, se on kyllä päällekin näköjään ruvennut ottamaan vettä peltoon, se meinaa ruveta vielä riisin tekkoon tuossa. Tulottelloon näköjään samalla pellon reunoja. Tuolla on sen päkätin päksättää pikkuhiljaa. Sillä ei ole tuommoista varsinaista raktoria se hinna, taikka sarviraktoria, mistä noita sanotaan, niin se hinnailoo tuota hinnailoo tuota mopolla tuota maamoottoria ja sillä pelillä pumppailoo vettä. Kyllä se aika tummia pilviä nostatteloo. Jospa myös saatas niitä vesisatteita tänään, en tiedä. Ei niitä vielä kovin tiukkaan tule, se on sitten vasta syksyllä, kun kunnolla sateiloo, mutta mahdollisuus on tietenkin ihan pieneen roiskaukseenkin. Yleensä ne tulee vasta tämän kuun loppupuolella ensimmäiset pienet roiskaukset, mutta
ei se mahdotonta ole, että tähänkin aikaan vuodesta tulisi. Mitenkä sen sanoisi, että ei ole täysin pois sulettua. Ongi vaimon veli tuolla takana näkyy peltoja, niin se on puina jo riisit. Ja täällä on kyläpäällikö vasta kylvettyä peltoa. Eipä mene kauan, kun vaimo pääsee riisinpuintitouhuihin. Ihan hyvän näköinen riisi on. Tulleen tunnan ihan hyvin. En oo tullut kysyneeksi, milloin se meinaa puija. Puija riisi. Naapurilla on näköjään vähän lakoontuna. Mutta tämä ei oo kuin ihan pikkusen jostakin tästä reunasta. Reunasta lakoontuna. Nyt on ollut kovia tuulia, niin se on sitä tehennä. Vesi on kuivana ihan kokonaan, ei oo yhtään vettä. Ihan on hyvän näköinen riisi. Ehkä sieltä täältä on vielä vähän vihreätä. Mitäs täällä on tapahtunut? Täällä on jotakin säkkilöitä. Jätetty levälleen. Se on tuo naapuri varmaan. Varmaan ruiluuttanut jotakin aineita tuonne peltoon. Olis nyt saanut vie säkkinsä kotiin. Tässä on vähän harvan näköistä tässä reunassa tämä riisi, mutta tuolla keskemmällä se on parempata. On tullut ihan hyvä riisi. Kyllä. Täytyypäs kysyä, milloin niin se meinaa ruveta puimaan, jos tulisi vaikka... Jos kerkeisi tulla vaikka kuvuomaan sitä. Ja tuolta tullaan muuten toinen sajeppilivi, mikä tullaan enemmän vasemmalla kuin tuo äskönen, mikä mä ohi. Se voi olla, että tuo saattaa jo sattua ihan suoraan kohille. Sattus vaan, se olisi mukavata, kun sataas. Puhistus ilma paljon ja se on aina satteen jälkeen, niin on semmonen raikas ilma. Aina keväällä niin ihmiset rupeaa kaipoamaan, että joko sataas, kun tulee kuumia keliä ja isoja helteitä, niin ihmiset kyllästyy siihen ja rupeavat ottelemaan saatteita. Tuulia nostattelua. Siellä on varmaan ukkosia seassa noissa pilvissä. Vieläkin on paita ihan märkä, kun siellä katolla rymyisin, mutta en viihtinä käydä suihkussa, kun tiesi, että kun tänne pellolle tullaan, niin tullaan hiki uudestaan. Täytyy käydä, kun täältä männöin, niin käydä suihkussa ja sen jälkeen lähtee tuonne Anoppilla päiväkahveelle. Vai jokohan sitä ottais varas lähöä iltaa, että ottaiskin jonkun oluus. Kyllä se mustaks vaan vettä. Ei kuulu kuitenkaan ukkosen jytinä tähän. Katsastetaanpas tää vaimon toinen riisi täältä. Mitä tälle kuuluu? Tälle kuuluu pelkkää hyvää näköjään.
Pelkkää hyvä. Hyvin on vihreätä ja kasvana. Kasvana se on syönnä lannoitteet, mitä sinne on kylvetty. Vähän pimmäätä on kuvaa nyt, kun vettää noin hämäräksi. Onko se lähettävä kotiin, jos se ruppaa kohta roiskimaan sitä vettä ja ukkosta sieltä, niin sitten ei ole meillä mukavata. Joopa joo! Tässä on nyt ollut välissä kaiken näköistä härteliä, mitä ei olisi pitänyt olla, mutta sitä vaan joskus syntyy. Syntyy, mutta kerkesin käydä tuossa päiväkahvit nauttimassa Longin ravintolalla tai Longin rillillä tai kioskilla, miksi sitä voi sanoa. Okei, ravintolas voi sanoa, mutta nyt mennään kotiin ja vaimo siellä tekee eväästä jo kovoo vauhtia ja ilmalla meille tullaan sitten porukkata enemmän. En juona kaljoa Longin kioskilla, kun ei ollut kylmää. Joo, ihan vaan kahvimeiningillä ja pullameiningillä. Makkaroa en tänään jaksana syödä. Tiedän, että kotona on kohta vaikka minkä näköistä evästä, niin pidetään vähän mahassa tilloa niille. Meni se jää aina siihen eteen pyörimään. Meni jää eteen pyörimään, pitäis vähän väistää, kun vehkeitä tulloo. Pian jää pikkunen peni sinne mopo alle niinkään. Vai mitä peni? Joopa joo, tosiaan tultiin kotiin ja nyt on tullut paljon kommenttia tuosta Salengista, että mikä sitä oikein vaivoo. Toisten mielestä on virtavikkoa ja toisten mielestä ei saa bensoa. Kyllä minäkin olin vahvasti sitä mieltä, että ei saa bensoa. Tuo kaasarihan on hyvin yksinkertainen näissä. Ei sieltä montaa ole soukkilaaha pihalle, kun sen purkaa. Mutta vahvasti on sitä mieltä kyllä, että saattaa olla täällä sytytyspuolella se hämminkin, mutta täytyy joku päivä siihen perehtyä, kun on aikoo. Semmonen vapaa päivä, että ei tarvii kiireellä pilata hommoa. Siellähän ei täällä niinku joku arvele, että voisi olla tankissakin se suodatin tukossa, mutta siellähän ei ole suodatinta. Ainoa suodatin on tässä kaasarissa. Mutta katsotaan, miten siinä vielä käy. Ei tässä ihan lähipäivinä ei keretä kyllä sitä rassoomaan, mutta kun se on tuommoinen hupiajovehe, niin ei sillä ole mitään kiirettä. Sillä ei ole mitään töitä enää tänä päivänä. Kylläpä on naapurin pelto taas kuivana aika hyvin. Ei ole paljon vihreätä näkyvissä. Mutta niin kuin sanoin äsken, että niin tälle päivään meillä ei ole hirveästi asioita ja ruvetaan pikkuhiljaa päättelemään lähetystä ja niin eilen kun puhuin siitä takap senttipedeen pureemasta, niin tänä päivänä eilen siinä ei ollut oikeastaan mitään, niin kuin laitoin eiliselle videolle sen kuvan siitä. Nyt en kehtoo laittaa kuvua, on sen verran härskin näköinen pureemapaikka ja siinä on semmonen tuommoinen kämmenen kokoinen punainen läntti ja kutisoo niin piruusti.
Mutta mitä enemmän sitä raavit, niin sen enemmän se kutisoo. Siihen on, minua on purru monta kertaa, kun on tuolla riisipelloilla ollut, niin yleensähän ne purroo varpaaseen taikka kätteen, sormeen taikka jotenkin tälleen näin, niin silloin se on vielä kivuliaampi, jos se sattuu niinku tuommoiseen niveelen kohdalle, kun se myrkky uppoaa tuonne niveleen, niin se on tosi kivulias. Mutta nyt kun se puri minua tuohon tuommoiseen noin niinku isoon lihakseen, vai onko se sitten läskiä tämmöisellä ukolla, en osaa sanoa. En niin tuota lääketiedettä tunne, mutta voi se olla läskiäkin. Mutta sanotaan niinku sillä lailla, että jos se purroo tuommoiseen, missä on paljon pehmeitä lihoa ja läskiä ja kaikkea semmoista, niin se ei ole ihan niin kivulias kuin että jos se sattuu johonkin tuohon tuommoisen niin nivelen kohdalle, pallonivelen kohdalle, niin kun se uppoaa tuonne niveleen se myrkky, niin se on tosi kivulias. Tosi kivulias ja en ole lääkärissä käynyt sen takia tämmöistä lääkettä on siihen laittanut ja se helpottaa kyllä. Tämä helpottaa monia, jos on ampiaisen pistoja tai jotakin muuta, niin on niinku kiinalainen ja Taimaassakin tunnettu hyvä lääke ja se on semmoinen, että se niinku lämmittää, vähän niinku polttaa ja se helpottaa kyllä. Mutta se on yleensä sen parista päivästä vajaaseen viikkoon, niin kyllä se siitä antaantuu. Tosi suosittelevat joskus kun kävin lääkäriltä sitä kysymystä, sitä asiaa. Tuossa meidän paikallisessa apteekissa on lääkäri, kuka neuvoo asioita, niin se sitten antoi jotakin lääkkeitä, mutta ei se ollut se helpompi. Niiden lääkkeihinkään kanssa, niin en ole viittinyt niitä sen kummemmin hakkea. Se on aika se polttelo, kun senttipede purasoo ja se on sillä hyvää. Kuka ei nyt tätä tarinata tiedä, niin eilen kun pesi autoa, niin se oli luultavastikin tuolta auton takarekisterikilven takana oli se senttipede ja se sieltä hyppäsi minun syliin ja puri männessään tuohon kinttuun, tuohon niinku reiteen. Reiteen juos männöjä. Ei ole ensimmäinen kerta. Meikäläinen aina tuolla paljainvarpain kulukoon ja pitkin riisipeltoja, niin aina sattuu ja tapahtuu kaiken näköistä ja sehän voi joillekin, ketkä on hyvinkin allergisia, niin aiheuttaa sitten jotakin sokkia. Anyflaktista sokkia tai vastaavaa, että siinä voi lähteä henkikin, mutta vaikka meikäläinen on hirveän allerginen niin kuin ampiaisille ja noille mehiläisille ja kaikille tuommoisille lentäville ötököille, niin tuo on semmoinen, että siitä en ole saanut sen suurempia muuta kuin aina tuskoa muutama päivä on sattuu ja nipistä ja tekisi mieli koko ajan raapia, mutta kun minä tiedän sen, että jos sitä rupeaa raapimaan, niin se menee vaan pahemmaksi ja pahemmaksi. Ja nyt ei ihan lähiaikoina ei purreuvuta taas tuohon Salengin polttoainejärjestelmään tai Salengin sytytysjärjestelmään, vaan tässä on kaiken näköistä muuta, niin ei keretä sitä touhuta ja nyt noista vieraista, niin minun on täytynyt vähän päivittää tuota kalenteria, niin maanantaina tulloo yksi suomalainen ukko tänne Taimaahan, mutta ei tiedetä vielä sitä, milloin keretään tappoamaan taikka milloin keretään näkemään, ei ole sen enempää sovittuja. 22. päivä tätä kuuta tulloo toinen suomalainen ukko ja sen kanssa on vähän sovittukin, että tulloo käymään meillä ja pitkin kessää tässä aina joku poikkeaa. Itse asiassa tuossa päivänäkin poikkesi yksi suomalainen ukko, mutta ei halunnut tulla julkisuuteen. Oltiin vaan vähän niin kuin silleen hipi hiljoo. Mutta eipähän siinä.
meillä on tässä nyt tätä videota jo sen verran, että me palaillaan huomenna asiaan ja huomenna lähdetään reissuun, pieneen reissuun ja pallaillaan joskus reissusta ja joskus iltapäivällä. Minä aina tavoittelen sitä, että minun reissut olisi niin lyhkäisiä, että joisin päiväkahvit Pamokissa. Aikanaan on tehnyt niitä reissuja niin paljon, että ei oikein tuo hotellielämä ja sen semmonen, niin se ei oikein enää kiinnosta. Mieluummin nukkuu kotona vaimon vieressä, niin se on ihan mukavaa. Palaillaan asiaan. Tälle päivään se on moroa.